Sinä olet asettunut ehdolle Jamkon edustajistovaaleissa. Jos tulet valituksi tulevalle kaudelle, minkälaisia asioita aiot ajaa? No ensinnäkin se on tuo kieltäopiskelu, se on sit turhaa. Suomessa on syntynyt ja Suomessa ei pysyä, että mitä sitä Lontoota pitäisi alkaa solkottaa. Samantien kaikki nuo allihuppakielet, pois ne pitäisi saa. Ne ainakin aiheuttaa Jamkin 20 viikkotuntia lisää Suomessa jaamuotojen opiskeluun.